No, nyt on 50 soihtu. Hyvä, mulla on vielä 5. Tässä missä sitä lisää. Taas siitä. Oh, kiitoksia. Tätä vähän lisää noita tikkuja sitten. Mutta muuten palaa Irlannin englantia, me tarvitaan, että me saadaan molemmille full Irlannit. No, en minä tiedä. Se tekee 4 plus 5 plus, se tekee 9 plus sitten 7. Lisää hiiltä. 7 plus 9 tekee 16. Siihen 16 lisätään 8, se tekee 24. Eli 24 palaa Ironiin, saadaan yhdelle ja sitten 48 yhteisen, niin sitä saadaan molemmille. Tää oli kyllä paljon hiiltä. Ai siis mikä se lopputulos oli? Se oli... 48. On siinä oli 39 mun mielestä, kun mä viimeksi katsoin, niin on tarvitaan ainakin se 10. Joo. Täällä just on tätä tulla vielä, tai siis olla vielä pimeätä, niin... Mistä noi kriipit pääsee tänne? Toivottavasti ei. Aha, mä löysin... Tänne meidän basen kautta sinne mainauksille, tai sinne... Mikä se on shafti? Joo, mä olin peittänyt se, ettei sieltä tuu möllejä. Mennään sinne myöhemmin. No mut nyt se merkitsee tuolla tommosella blogilla. Sen huomaa helposti. Mut tästä kultaa. Siitä pitäis niinku löytää. Tossa on se yksi pala kultaa, niin... Se ei kyllä hirveesti hyödytä. Pitääks sen... Pitääks se ollaan vaikka olis muutama. Niin. Iron pikkakseen, joo. Täällä on. Tää on noin. Vettä tosta katosta. Fuck. Nuo ei pääse... Jos tässä on tota vettä, niin möllit ei pääse sitä kiipeämään ylös. Mites pidetään se alkaa olla... niin. Onks tää mitään? Mä niin. Täällä on tää just tää maanauspaikka. Mulla oli taas toinen reitti, mistä mä tukin se äsken. Ja kuitenkin, oliko se just tämä näin? Creeperi! Creeperi löydetty. Se on missä? Täällä, kun meet tosta, se on tuolla noin suurin piirtein. Tuolla, jossain. Eli tossa meidän basen vieressä, mistä mennään ylös. Fuck. Tuolla on sitten vieläkin jossain pimeä paikka, missä ne pääsee tänne. Voi olla, että siis tulee niistä muista luolista, mistä tota niin... Niin, siis niin, pimeä niin. Paikka. Mut nyt täytyy olla ekstra varovainen sen kanssa, ettei se vahingos vai... Ui! Hyppää niskaa. Tuolla se on. Käydähän vaan hoitelee se. Tuolla on muuten skeletoni, voi perkele. Okei, se ei oo tarkitannut muuhun. Ei vittu, se ei räjähtänyt. Räjähdä. Hyvä. Ja skele on muuten tuolla luolas. Täällä luolas. Missä luolas se? Se on tuolla, oli ihan tuolla perällä, siellä on vielä pimeä paikka. Oi. Mut kun se on just siellä, kun se on pimeä, sinne... Vittu, sinne ei kyllä pitäis mennä yksinään. No en näe. Mennään kahdesta. Siellä löytyy. Se kohta alkaa ammuskelee. Come on, tuttu. Tse tse. Tule. Oi saatana. Mennään jonnekin ylös ja tota... Mennään jonnekin turvalliseen paikkaan. Mä olin tässä viimeksi tässä nurkan takana. Tälleen vaan haja! Täät vaan ninjasin sen. Sillä on kyllä aimbotti, että se tiedät. Oi! Vittu! Ei! Sorry. Ei vittu! Ei vittu sun kanssa! Yritin sitä skeleä targettaa. Se hyppäs just sit pois tieltä. Mä vihaan sua. No. I'm sorry. Ei voi mitään.
Ei ollut tarkoitus. Haluatko olla mun pari ensi pelissä? Pitää harkita. Ei vaan, ensi peli otetaan tota no, random teamit. Vähän, no en mä tiedä, ehkä paremmat, mutta ainakin vähän jännittävämmät. Se muuta. Mutta sitähän on muuten kielletty, että... Kielletty sitä, että... Tota, tosiaan kuolethan ei pysty tälleen vanishanena puhumaan chatissa. Mutta sitä ei koskaan kielletty, että jos joku kuolee, niin tota, että niinku ghostaa sille kaverille. Ghostaaminenhan on sinänsä kiellettyä, mutta jos ei jää kiinni ainakaan nyt pelatessa, niin mikä siinä. No tota, tuhan tonne, onks ei, missä? Ei täällä samassa paikassa. Baasessa. Tota, tuhan sinne alas ja sinne Abandoned Mineshaftille. Avaa mulle vaan reitin, niin mä käyn katsomassa mitä sillä on. Mä avaan sulle reitin sinne. Otat niitä dörttejä sitä vähän pois. No, kai mä tuun. Missään päin se olikaan, se oli... Hetkinen... Tässä sulla... Joo. Tässä sulla sinne alaspäin. Ootsä mitäs pelissä? Mä en näe sua ainakaan tuossa listalla. Mä oon näkymätön. Ai näet tän läpi. Joo, mutta otat sitä vaan pari pois, että mä pääsen sinne. Äläkä käytä hakkua. Noin. Kannattaa pistää se kiinni, mä huutelen sua sitten, kun mä haluun pois sieltä. Tää no ei mun tarvees huutaa sua, mä pystyn teepettää sun luokse takas. Hyvä. Mut siis näkeekö se esimerkiksi vihollista tota vastaavaa, niin... Ei. Vähän häksi kyllä, ettei siin mitään. I'll give you that. Tota... Mutta mä en näe tunne. Okei, ton alla ei ole. Ton alla kai täällä olla. Tää on ainakin neljä tota ironia. Vähän kuoli, mutta sillähän nyt ennen väliä. Molemmat täydet stackit. Vähän lisää ironia. Mitä mä nyt oikeastaan, se on se kuultava lähinnä. Se on... Toi menee umpikujaan. Niin... Tässä ironi pikaksi, niin ottaa... Niin sä saat se ainakin se yhden kulla, niin se on ainakin alku. Joo, mä mietin, miten tehtiin tota niin toi... Armorit. Mä en mitään muistikuva. Oho, täällähän on. Kaksi Endermania. Zombi, skeleton ja spideri. Niin tota... miten se sanois? Eli joo, kengät vaikkapa. Laitat yhden sinne keskiriville vasemmalle. Ja sen alapuolelle yhden. Ja sit symmetrisesti laitat sen oikein. Sitten tota... Muuten samalla tavalla kuin ne kengät, mutta laitat niiden väliin tota yläpuolelle. Yhden tota... semmosen, niin saat sitä kypärää itsellesi. Ah, niin. Hän on semmoinen hatu. Sitten tota, täytät sen koko ruudun siinä, mutta otat sieltä keskeltä ylhäältä pois yhden, niin saat sitä tota, armori. Joo. Tai niinku paija. Joo, noin. Ja sitten vielä host. Ja sitten... Samalla tavalla host saa sille... Näyt... Niin, mutta tota, keskeltä vielä se yksi pois. Älä huomioon, okay. Vielä voittaa tän meille. Don't worry, I got this. Aikin se on vaan täydet hopet ja mulla on vähetä koko pelissä, mutta ei se mitään, mä voin hoitaa tän vielä meille. Täällä ei kyllä näe vaan yhtään kulta. No, ei vaan mitään. Ei todellakaan voi mitään. Sitten teen pari iron hakkua. Voi hakata kaikkea kivaa. Missä on semmoista yksi pala kultaa? Ootas. TP Tenrashak. Murr.
mikä oli, Murder. The Lucky Man. Ai vittu. Onko se jossain katossa hyviä? Eikö se ollut lattiassa? Venas, se oli... vittu. Missähän se oli? No tuolla. Tuu siihen tota rappusille. Joo. Missä mennään takas paseen. Siitäkö nyt oikealle? Näkö? Menit ohi. Tässä. Siinä. Siinä, siinä. Eikö sä näe sitä oikeesti? No, ootas. Pysy siinä. Menet silleen, että menet yhden blokin no, päälle. Noin, blokin päällä. Silleen, että sä oot juu sille. Okei. Okay. Käyn ympäri. Mene seuraavalle blokille yksi eteenpäin. Toinen. Käyn vasemmalle. Mene sille blokille. Siinä sun edessä on tota blokki, mikä on seuraavalla blokki. Ahjoita se. Ah, no nyt näkyy. Jes. Onks toikin vielä? Oh. Tätä kyllä bugittaa niin pahasti. Ei. Toikin oli jes. Oisko jees, jos tota... Tää paikka on niinku täynnä kultaa, mutta me ei vaan tajuta sitä. Tai nähdä sitä. Tällä yhdellä Iron. Ah, mut mehän voin käyttää sitä bugia, että kun laittaa siihen ton soihdon, niin